Champion-järjestelmän mittaa futarin monipuolista liikettä ja pallon käsittelytaitoja, että se perustuu siruihin, mitkä pistetään tuonne pohjallisen alle, ja mulla ainakin henkilökohtaisesti on ollut tosi helppokäyttöinen, että ei tarvitse pistää sirut pohjalliseen ja lähteä liikkeelle, ja datat siirtyy myös automaattisesti. Se on tosi helposti toimiva sovellus, ja siellä on helppo katsoa pintapuolisesti tai syvemmin sun päivän treenejä, että todella helppokäyttöinen ja nopeasti opittava.